No niin, hei Slive, hyvä pelikansa, tervetuloa seurailemaan, kun Jertsu pelaa Shadow of Mordoria, ja nyt olisi viidennen episodin vuoro. Olisi taas aika mätkiä urukkeja matalaksi ja mennä juonessa eteenpäin, niin kuin viime episodissa puhuttiin. Sain korjailtua tuon ongelman, mikä oli tuo glitchibugi tuolla vasemmassa yläkulmassa, mistä tuli semmosia pieniä pikselisäröjä sinne, niin se johtui tuota näytöohjelmien päivityksestä. Ja se sama bugi ilmenee myös Fallout 4:ssa, se kompassi flikkeraa silleen jännästi, olette varmaan huomannut näissä Let's Play-episodeissa sen. Mutta sen pitäisi olla myös korjattu. En ole nyt ehtinyt testaamaan sitä, mutta sen pitäisi olla. Luulisi ainakin, koska se auttoi tässäkin. Jees, eli asensin ton hotfixin tohon Crimsonin päivitykseen. Monet oli suositellut netissä sitä, että olisi palannut taaksepäin, mutta ajattelin itseäkään kokeilla beta-patchia, mikä itse asiassa toimi. Tai se hotfixi, eihän se beta-patchi ollut. Mutta joo, ei nyt höpötellä sen enempää. Lähetä tästä näin nyt vähän kutittelemaan taas näitä örkkejä. Nyt täällä joku pari chipaletta, niin nehän hoituu tässä silmän räpäyksessä. Sitten voitais lähteä suunnittelin vähän sellaista juttua, että voitais lähteä sitä klonkkua moikkaamaan tonne. Klonkkua moikkailee. Tossa olisi tommonen nyrkkitehtäväkin. Nää on näitä challengeja, mistä saa niitä pointseja, millä saadaan päivitettyä muun muassa pyssyn fokusta ja enemmän elfshotteja ja niin poispäin. Mutta niin kuin huomaatte, niin nyt sen pitäisi olla poissa sen bugin tälle asiasta kukkaruukkuun. Jees. Otetaan tosta tuo kukkanen matkaa ja lähdetään sitten etenemään. Tältä näköjään tulee joku Intel-kaifarikin. Kumpikohan se noista on, se on tuo ensimmäinen. Eli jos me tuo toinen saatais otettua niin kuin tälleen näinikkäästi, niin sitten me saatais tuo ensimmäinen kuulusteltua tästä näin. You are mine. Noin. Booth the Wicked. No niin, silmien väliin taas. Noin asti ja pää pois vielä varmuuden vuoksi, niin eipä ainakaan lähde puhumaan kenellekään, että hän itse puhui. Jees. Mut joo, jatketaan tästä näin. Meininkejä eteenpäin. Siellä on taas kovat urukit. Taas napaillaan tästä tämä kukka mukaan. Noin. Täällä minimapista päätellen näyttäisi olevan jonkunnäköinen artifaktipläjäys. Käydään hoitelee ensin tää archeri täältä ylhäältä. Se on selkä meihin päin nytteni. Niin saadaan se siitä nätisti. Ainakin melkein. Meni se stiltkillillä vielä. Nää onneksi sen verran typeriä nää örkit, että nää ihan hevillä huomaa sitä, että nää niinku, siis tää on jännä, että nää huomaa kyllä toiselta puolelta niinku mappia melkein, että hei, joku on tapettu, mut sit ne ei huomaa sitä, kun me hiiviskellään vieressä ja me ollaan tappamassa niitä. Otetaan tuota puskaa noinikkaasti. Sillä lailla. Noi meni. Isku vähän pieleen nyt, kun toi tuli just härnäämään toi toinen kaveri tossa, mutta ei se mitään, hei. Tästä laitetaan taas homma liikkeelle. Laittakaa muuten, jos olette itse pelannut tätä peliä, niin laittakaahan meikäläiselle kommenttikenttää, että minkälaisen killstreakin olette parhaimmillaan saanut, tai ton counterin, mikä tuossa käy, eli mikä on nyt 30. Meikäläisellä taisi olla jotain 250 tai jotain tällaista näin. Ja se oli niinku oikeesti, se oli aika jännä fightti silloin. Tästä nyt on aikaa jo. Katotaan, täällä oli joku, hei, mitä? Siellä on joku, hei, katotaan. Dushraat. Miksi se on vihreänä jo valmiina? Ranged attackeille on vulnerable. No niin, otetaan tästä tää artifakti. Ei käydä näistä kuuntelemaan niitä höfötyksiä, jos tulee joku. Jees, laitellaan se vaan ihan kiltisti tonne noin talteen. I have lived half my life on the boundary of Mordor, thinking it was dead, never knowing the stories it held. The land of shadow is awakening from a long slumber.
It has many stories yet to tell us. No niin, eli Mordorilla on meille paljon kerrottavaa. No niin, otetaan tää ihan tälleen. Tää lähtee suoraan kuulusteluun. Koska se oli tällainen tyyppi. Sitä ei tarvinnut edes vahingoittaa mitenkään. En tiedä mistä tämä johtuu. Spacebari. Otetaanhan tosta noin heikkoudet ja muut. New Intel Learned. Eli joo, combat finisherit toimii ja range attackit. Se on tää aika yleinen. Yleinen setti. Thank you. No problem, mate. Otetaan tosta noinikkaasti. Jees, sit lähetään tonne klonkkutehtävälle. Sit saatiin poveria 5. Se oli kyllä sen verran helppokin, että ei voinut yhtään enempää tota oottaakaan. Otetaan nää tästä, nää käy mitään alarmia hälyttää tonne. The Ranger. Nyt sieltä tulee taas koko kööri paikalle kerralla. Noinikkaasti. Siitä pää pois. Miten vähän kerjäs. Noin. Escaping slave. Ettekä rupee niitä slaveja siellä jahtaamaan taas. Häh? Voi hyvänen aika sentään. Noin. Nyt jos päästäs tänne, näin ei ole vasta kun 6 minuuttia mennyt episoodia ja nyt ollaan vasta täällä. An interesting party. Okei, olemme kiinnittäneet jonkun huomion. Mysterious creaturein, joka sattuu olemaan klonkku, senhän me jo kaikki tiedämme. Tai ei itseasiassa välttämättä kaikki tiedä. Eli se on siis klonkku. Something of great power has left its mark on him. I sense it. And you feel he has answers? For both of us. We should find him then. It shouldn't be too difficult. No niin, eli nyt pitäis lähteä etsimään tätä klonkkeria. Follow the tracks. These tracks are not quite human. Not quite beast. Even more reason to investigate. No niin, täällä on taas kiusaajat paikalla, niin eihän siinä mitään, mitä me kiusaajille tehdään, niin me tehdään niille näin. Ei siis oikeesti, vaan ihan tässä pelissä. Läkää huoliko. En ole niin julma. Noin, sit tuosta vielä puukolla selkää ja kaulaa noinikkaasti. Okei, he missäs ne jäljet menee? Tuolla. No niin, nyt me kiivettiin tän päälle, ei se mitään. Noin. Sit mennään ylöspäin. Noin, otetaanhan nuo tuosta sivusta ihan huvikseen. I sense it knows more of me than I know of myself. No niin. How could a rodent possibly know of a wraith? It is somehow connected to me. I feel it. No niin, eli se on jotenkin... Klonkulla on jotain tekemistä tän meidän hengen kanssa. Tuolla on tyyppejä taas. No, juostaan niitten ohi vaan, niin... Ne ei edes kiinnitä meihin. I thought I heard something. Ette nähnyt mitään, mutta kuulitte. Joo. No niin, nyt aletaan olla aika lähellä. Tossa on joku kukka. Napataanhan se siitä ennen kuin mennään tonne klonkun luokse. Joo, vielä ei olla tosissaan kuoltu kertaakaan. Nyt on jo kuitenkin 5. episodi, että ehkä me ei challenge saattaa jopa toteutuakin. No, ei välttämättä. Voi olla, että siksi tulee... Okei, voi olla, että sitten tulee vaikeampia kohtia, niin voi olla, että niihin se sitten kosahtaa, mutta... Okei, bonus objective. Slaveja pitäisi niinku vapauttaa.
lonkun äänet kuuluvat jo. Päättyy jäljet tohon ylös. Siinä on selvästi jokin esine. Spacebaria painetaan. No niin, saatiin näkyä. What manner of spell is this? A loss, Talia. You remember? Have you broken images? Yes. Now I wish that I didn't. Your family was perhaps that pain is what connects us. Let's encounter. No niin. Okei. Tää ei vaikuta kovin lupaavalta. Noin. The Bright Master. Saavutus avattu. Okei, katsotaan onko täällä mitään muuta täällä. Täällä on jotain. Sieniä. Hei. Survival Challenge. Saatiin läpi. Tuolla on nuolia. Okei, meidän bonustehtävä oli vapauttaa orjia. Niin vapautellaan orjia. Blue Milk. Katsotaan mitä täällä on. Tää ääni ei nyt kuulosta kovin lupaavaa. Siellä menee klonkkarna. Jassoo! No niin, okei, eli tolleen saa noita keihäitä väisteltyä. Koitetaan ottaa nämä keihästyypit ensimmäisenä tästä näin, niin... Saataisko me tää hoijeltua tänne näin ikkäästi? What the? Jesus! Ei. No fucking way. Woo. Kuoliko se? Kuoli. Ei kuollu. Ei kuollu. Ei. Apua. Jeesus. Jai. Noi. Ne vaatikin kaksi shottia. Sneak up on me so easily, eh? No! No, don't hurt us! What does he know of it? Bright Master! Yes, we know his Bright Master came to us in our dreams. Oi! Do not wish to know who I am.
No niin, nyt pitäisi siis selvitellä, että kuka tämä Bright Masteri oikeasti onkaan. Helkutti, kun ei saatu nyt bonustehtävää tehtyä. Missä me oltais voitu mukaan täällä vapauttaa ne orjat? Ne olisi varmaan siinä matkalla pitänyt vapauttaa, sitten tultiin tänne, mutta ei se mitään, hei. Ollaan paha sen verran fiksumpia nyt tässä asiassa. No niin, nyt olisi taas uusia tehtäviä tarjolla ja... Saadaankohan me napattua tuo yksi tyyppi tuot ylhäältä. Mitä veikkaat? Olisiko Hedari? Se oli Hedari. Hei, täällä on jotain tyyppejä. Tuolla menee. Lähetään katselemaan, mihin päin nämä on menossa. Noinikkaasti. Sitten otetaan tuo seuraava tuosta noin. Ja vielä yksi. Noin. Tuolla menee vielä hei yksi tyyppi. Vapautetaanhan nämä vangit tästä. Noin. Niskat poikki. Thank you. Okidoki. Sitten pitäisi miettiä, että mitä me seuraavaksi tehdään. Hei, käy vähän tuolla Ithildi, niin näyttää oleva tuolla minimapissa näkyy. Noin. Noinikkaasti. Katsotaanhan missä se Ithildini on tässä. Se on tässä seinässä, mutta kummalla puolella. Jos ei se ole tällä, niin se on varmaan sitten tuolla toisella luonnollisestikin. Noi. Reward saatiin. Kelar Mordor. Noin. Hei, kattokaas tätä. Booth. Booth. Fear of burning. Damaged by combat finishers. Noin. Katsotaan, onko täällä minkä verran tätä lössiä täällä kämpissä. 3, 5, 7, 8, 9. 9 tyyppiä nyt seilaa, sillä on vaan yksi tyyppi siinä ympärillä. Niin tehdään tällainen homma. Nyt on just sopiva ajoitus meinaan tähän hommaan. Ei saakeli. Melkein huomas. Katsotaan toimii stiltti siihen. Otetaan ensin tää sen kaippari. Hei hitto, nuo huomaa meidät, nuo huomaa meidät. No niin, ja sekin huomas meidät. Manswine! Manswine! God punish you good for giving me a hassle! No niin, eiköhän aloitetua tää homma tästä. Noin, asti näkisikin jotain vielä, ne olisi melko mahtava juttu. Tää toimii näköjään ihan tämmöset niinku... perussetti. No niin, nyt voitais ottaa siitä kiinni. Äkkiä kuulustellaan ennen kuin nuo viholliset tulee hakkaamaan meitä selkää ja ehtihän ne jo hakatakin. Tää pitää hoijalla äkkiä tästä. Voi vittu, tuolla täällä ei oo pyssyä tuolla. No niinpä tietysti. No niin, nyt pitää tehdä taas tällainen homma. Tällainen erittäin hieno homma. Juostaa tänne ylös. Noin, noin, noin. Uish! Kirves lensi siitä. Nyt meidän pitää hankkiutua noista kaiffareista aikaan eroa. Jollain ilveellä. Eiköhän me päästään niistä. Ei se osaa kiivetä nää tyypit. Sieltä tuli yksi tyyppi, hei. Come here. Otetaan vähän elf-shotteja. Noin. Vieläkö sieltä tulee? Tuolta ampui joku archerimään. No niin, nyt tulee vielä yksi sieltä. Elfsotteja, kiitos. Nyt tulee se itse bossikin. Noin, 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 noin ja noin. Nyt otetaan sitten reipas ote tästä tyypistä ja kuulustellaan. I see you. Noin. Katsotaan, löytäis me mitään lisäinfoa näistä tyypeistä vai...
tuosta saa ainakin, niin otetaanhan siitä. Tortsetaini. Se oli sellainen. Nyt silmien väliin taas. Tai teitäkö pää? Pää veettiin näköjään nyt. Vaihteeksi. Otetaanhan tuo. Otetaan mitä me saatiin siitä. Increases melee damage by 20%. Mid hit streakeillä. Poveria saatiin 9. Ajetaanhan tää kaippari täältä ennen kuin se käy kiusaamaan tota meidän slaveä. Noin, siitä korvasta korvaa taas. Katsotaanhan löytyykö täältä tai näkyykö täällä noita bosseja missään lähistöllä lisää. Tuolla oli intellityyppi. Okei, katsotaanhan hei upgrade-tilanne tässä vaiheessa. 34 puuttuu, niin saatais nämä tästä auki. Katsotaan, täällä alkaa olla pisteitä jo vähän reippaasti. Okei. Näitä ei vielä saaha. Ei ole tarpeeksi pointseja niihin. Täällä pitäisi olla kukka jossakin. Sorry about that. No niin, tuo meinas artseri huomata meidät tuolta ylhäältä, mutta ei se mitään. Ojellahan tää kaippari nyt tästä pois alta. Thanks a plenty, stranger. Thanks a plenty, stranger. Noin. Nyt tehdään semmonen hieno ledge killi tolle yhdelle tyypille. Something just moved. Houkutellaan se tähän reunalle. Ja noin ikkaasti, huop! Kivetähän tänne ylös, niin nähdään vähän paremmin tää situationi täältä. Nää puhuu Ratbackista saisee tuolla. Noin. Tuollakin on pari tyyppiä tuolla ylhäällä. Täällä ei taida olla bosseja. Ei näy. Pitäis kyllä poveria pitäis oikeesti jostain saada lisää, että saatais voida päivityksiä availtua. Ei lähetä vielä tekemään noita tehtäviä tosta noin. Hoillaan ekana nää urukit tästä näin pois päiviltä. Noin ikkaasti. Siitä niin, through the heart. Noin. Okei, tuolla olisi, katsotaan mikä näillä oli merkitys näillä keltaisilla, näitä erilaisia. Tää olisi niinku, tää taitaa olla nyt tuo klonkkuhomma. Climbing the ranks. Ui, pop 40 poverit. No totta kai me lähdetään tuo sit hoitamaan hei seuraavaksi. Siihen on niin lyhyt matkakin. Noin ikkaasti. Täällä on tämmönen White Flowerikin, niin otetaan sen mukaan. No niin, mennähän tohon tehtävä paikalle nyt. Myöhitään tässä episodissa ehkä tekemäänkin se vielä pois. Hoidellaan tuo nuotio vielä tosta noin. Noin. Tässä sitä ollaan taas, hei. Kiivetään ränkkejä ylöspäin. Ohoi! You call this a duel? No! I call this losing a duel, you glob! Okay. Right here? Is that good? I'll just...
Voi vittu. Tää on kyllä oikeesti hauska kaifari tää Rat Pack, että no niin. We better hurry or he'll lose his head. Awfully tempting, isn't it? Blind his many eyes and the beast can't see you coming. No niin, okei. Okay. Steel kill artsareita pitäis... tässä on aikanäköjään tässä tehtävässä, hei. Hittolainen. Meikäläinen ei ole ikinä hyvä näissä aikatehtävissä, koska en tykkää kiirehtiä. Sitten varsinkin, jos pitää stilttinä mennä vielä. Toivottavasti menee hiitä ajoissa. Noin, siinä olisi 2/2. Mitä 2/4 se oli? Katsotaan saas me tää silleen, että kukaan muu ei huomaa. Missä hitossa yksi kaippari on? Missä se on? Tuolla. Voi hitto, eikä meitä huomannut kukaan. What was that? Joku ainakin rupesi vähän mietiskelemään, että kuka se oli. Eli tää oli bonus objective. Tämä... Noin. Bonus objective on nyt tehty. Nyt tehdään tällainen juttu, että otetaan nää kaipparit tota... Tuohon ei auttanut ranged. Tää ei muuten olekaan niin helppoa, kun vaan jo hidastus käytössä tuo. Otetaanhan Storm of Urfaili käyttöön, niin saadaan nää ylimääräiset kaipparit tästä tämmöin niinku vähän helpommalla tavalla. Meikäläinen nimittäin ei tykkää yhtään näistä kilpityypeistä. Nää on aika hanurista. Nyt tulee porukkaa niin paljon lisää tänne, että huppu. Noin, sit aletaan pieksee tätä kaipparia tässä. Saadaan muutama tällainen shotti siihen. Manslide! No niin, siitä se lähti sitten tää ajatus. Tää pitäisi saada kyllä ensin hoidettua tästä pois. Tuo latailee varmaan jousipyssyä jo kohta tuolla. Okei, nyt voidaan grabata tää. No niin, meidän osamme piireksi hänen mielessään. No niin. Okei, mennään Brogin kohille. Unknown Warchief. Eli tuo, mikä tuolla ylhäällä. Spacebaria. Mog the other twin. No niin. Tämähän on selvä. No niin. Sehän meni hienosti. Teamworkia, joo. Go before I change my mind. No niin. What about our deal? Deal is over. Very well then. I just thought that we... Right. Wait. Ranger. Watch this. Once the war chief hears of my victory, he'll make me his personal bodyguard. And how does this help me? A backstabbing bodyguard? I'll take care of one of the war chiefs for you. You do the other four on your own. Then we'll meet at the training camp, right? I'll make sure the war chief is there. You're ready for him. Not me. What do
you say? Make sure you keep your head on your neck this time. Hold on. Well, that's my plan. No niin, sehän meni taas niinku pitiikin. No niin, nyt tos niinku dueli. Ai niin, tää oli taas tämmönen, joo. Ratbacki on noussut jo ränkeillä. No niin. Mahtavaa, saatiin bonustehtävä tehtyä. This Ratbag led us up the chain of command in spite of himself. He has a gift for failure. No niin, otetaanhan täältä tää kukka. Nyt saatiin poveria 40, hei, kohta päivitellään vähän tota... Kohta päivitellään vähän meidän jutskia tosta. Hei, täällä oli tämmöinen hitto tota runea ostaa tuolta vielä, niin otetaan se sitten nytten. Noin. Noi. Jokohan nyt kohta riittäisi jo, hei, mekäläinen haluaa ton runeen tosta. Runee pitää saada. Noin. No niin, hei, nyt tsiikataan, mitä täältä löytyy. 52% mahdollisuus palauttaa 25 hiiltistä. Mä oon ehtinyt lukea loppuun asti, liian nopeasti meni. No niin, otetaanhan vielä tuo yksi tyyppi tuolta noin matalaksi ja tuo kukkanen. No okei, nää muutama tyyppi sitten. Nuohoijellaan ihan tällä kämppihommalla. Ja tämä tälleen sit hienosti tästä. We are free. Indeed you are. Noin. Oho, saatiin 100 revardia tosta hyvästä. Ihan jees, että tehtiin se. Nyt päivitellään ja sitten lopetellaan tää episodi, niin ei tota mene niin pitkäksi sitten, että ette jaksa kattoa sitä. No niin, tota. Nyt otetaan tuolta noin upgrades-osasto esille. No niin, uusi tämmönen palkki ollaan saatu käyttöön. Katsotaan mitä täältä löytyy. Okei, okay, well timed. Joo, hei, tää otetaan ainakin. Noin, meillä on 4 pointsiakin, ihan jees. Lethal Finisherin pystyy tekemään tällä Last Chance Struggleilla. Sekin voisi olla ihan jees. Steel Traini. Joo, kyllä. Tuota ei vielä tarvita. Brutalize. No niin, katsotaan. Throwing Daggers. Otetaan tuo, sit otetaan Roving Daggersia, sit otetaan Steel Traini vai Brutalize? Otetaan Steel Traini, koska siitä saattaa olla meille oikeesti hyö... Hei, meillä on vielä yksi pointsi täällä, mitä ihmettä? Noniin, saadaan myös otettu muutakin. Tää on muuten aika näppärä. Tän vaan saa tota itseasiassa tehtävistä, mut... Eli sitä ei pysty vielä avaamaan. Tässä saa vaikka minkälaisia powereita vielä. Otetaan Brutalize sit tohon kaippareksi. Katsotaanhan, nyt on täällä auki näitä. Miekkaa voitais ottaa yksi tollanen paikka. Aha, the Gold Light saavutus avattu. Katsotaanhan Weapons and Runes. No niin. Meillä on nuo kaksi käytössä. Okei, okay, never surrender. Otetaanhan se käyttöön. Saadaan yksi ylimääräinen, jos sattuu silleen hassusti, kun meillä on nyt tää haaste menossa, että yritetään olla kuolematta, niin... Tota... Jos sattuu silleen hassusti, että
joudutaan ihan low healedille, niin saadaan vielä toinen mahdollisuus yrittää tuota last chancea. No niin. Nyt tota, otetaan tästä tää kukkanen ja sit lopetellaan tää episoodi. Jees. Mut hei, kiitoksia kaikille kun kattelitte tota. Muistakaa jättää kommenttia, muistakaa painaa sitä tykkää-nappia, jos tykkäätte tästä videosta. Jos ette tietenkään tykkää, niin älkää sit painako. Mut jättäkää mielellään painamatta se ei tykkää-nappi, koska se on aina bad thing. Mitäs muuta? Eikä siinä mitään haluta. Samaa kiittää kaikkia tilaajia. On varmaan joka videossa tämän saman sanonut, mutta tarkoitan sitä edelleen. Jokainen tilaaja on plussaa, vaikka en tilaajamäärän takia teekään näitä videoita, vaan ihan sen takia, että tykkään näitä videoita tehdä. Nyt me eksyttiin taas johonkin semmoiseen paikkaan, mistä ei todennäköisesti hyvää seuraa. Noin, nyt tehdään silleen, että juostaa ihan rohkeasti karkuun. Saadaan lopeteltua tää episodi johonkin kohtaan. Otetaan tosta vielä tuo kukka mukaan. Taas jälleen. No niin. Sitten mennään, otetaan superspeedi käyttöön. Noin, kukaan ei huomannut tai nähnyt yhtään mitään, kun tultiin tänne. Onko täällä turvallista? On. Hyvä, tähän lopetellaan. Jees. Kiitoksia kaikille vielä, kun kattelitte ja palataan ensi episodissa. Se on morjens.